Ihan tässä herkistyy. Nimittäin yli 5 vuosikymmentä sitten, kun kävelin sellaisen oman henkisen Via Dolorosani Turun vapaaseurakunnan takimaiselta penkkiriviltä, koitin olla siellä hyvin huomaamattoman näköisenä, ja kun alttarikutsu kuului ja sain sitten käteni punnerrettua ylös, kävelin siihen etumaiselle penkkiriville rukousalttarille, kuoro lauloi siinä takana juuri tätä Hilja Aaltosen kaunista laulua, ja sen jälkeen siitä jäi tänne sieluni syvyyksiin sitten tällaisen haparoivan uskon askeleen ottajan mielikuvat, ja nyt sen kuulin sitten ensimmäisen kerran laulettuna viime lokakuussa. Annoin veljelle tuon 4. säkeistön siitä ja sanoin, että jos tätä voit käyttää tässä, niin tämä on ainakin minun sydämelleni hyvin voimakkaasti jäänyt tämä nimenomainen laulu. Ja niinhän se kutsuu uskomatonta ihmistä vastaanottamaan sen ojennetun käden, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, antaa synnit anteeksi ja ennen muuta sitten tuoda sinne iankaikkiseen iloon, kun aika tästä maallisesta olemuksesta jättää. Ja kun sitten vielä pisteeksi iin päälle tuo Pauhatkompa Elomeri, joka oli minulle hyvin rakkaan anoppini lempilaulu. Hän tosin on jo siellä iankaikkisessa kirkkaudessa, mutta molemmat nämä laulut koskettivat kyllä sydäntä hyvin voimakkaasti. Tuo Israelin tilanne myöskin koskettaa tällä hetkellä hyvin voimakkaasti. Sen pitäisi koskettaa ja puhutella meitä kristittyjä laajemminkin ymmärtämään myös se ja ne tosiasiat, mistä profeetat ovat kirjoittaneet etukäteen vielä tulevista tapahtumista, jotka liittyvät niin voimakkaasti myös Eurooppaan ja liittyvät myöskin Israelin kansan tuleviin tapahtumiin ja vielä toteutumattomiin profetioihin. Palaan vielä hetkeksi laajentamaan tätä kokonaiskuvaa tuosta Venäjän invaasiosta, hyökkäyksestä. Se ei suinkaan ollut, vaikka me sitä kauhistelemme, niin kuin alussa sanoin, Jumala oli sen sallinut, sillä on myöskin eräitä tällaisia profeetallisia näköaloja, jotka laajentavat tämän kokonaiskuvan ymmärtämistä, miten polut avautuvat vaikkapa Danielin ja Hesekielin profetioiden toteutumiselle. Nämä profetioiden ymmärtäminen, se on kokenut jonkinlaista hengellistä alasajoa. Tietyt asiat pyritään ehkä liikaa maallistamaan, näkemättä niiden tällaisia suuria hengellisiä ulottuvuuksia. Olen usein käyttänyt tällaista, sanoisinko hyvin pragmaattista näköalaa, että se mitä taivaassa on päätetty ja etukäteen julistettu, niin ehkä me kristityt pyrimme jotenkin alitajuisesti ajattelemaan niiden toteutuvan myöskin jossain sellaisessa näkymättömissä olosuhteissa, näkymättömässä maailmassa, sellaisissa sfääreissä, jotka eivät suoraan konkreettisesti kosketa meitä. Kaikki nämä Jumalan ilmoitukset, voidaan sanoa ihan melkein yksi yhteen, ne kuitenkin koskettavat asioita ja ne tapahtuvat täällä fyysisesti maan päällä. Ei ne tapahdu missään yläilmoissa sellaisina meistä irrallaan olevina tapahtumina, vaan fyysisinä, konkreettisina tapahtumina, myöskin sotina ja kaikkine niihin liittyvine tapahtumineen. Siksi ennen kuin
tuo hyökkäys tuonne tapahtui, niin te, jotka tiedätte, että kirjoitan tällaista, tai olen julkaissut tällaista nettilehteä jo 9 vuotta, kun ajankohtaisuutiset, niin tammikuussa jo aloin kirjoittamaan tätä juuri nyt ilmestynyttä numeroa, jossa käsittelin jo ennakolta, en tiennyt silloin, miten Putin aikoo touhuta, mutta jo ennakolta hieman etsimään niitä näköaloja, miten hänen toimintansa, jos hän hyökkää tuonne Ukrainaan, niin miten se heijastuu muualle ja mitkä motiivit hänellä on. Meillä on ehkä hiukan, ajatellaan häntä, moni voi arvioida hänen älykkyystään tai henkistä tilansa ihan miten haluatte, mutta hän ajattelee asiaa venäläisittäin. Ja se, kun tähän vielä liitetään hänen äärimmäisen voimakas KGB-taustansa, hän oli silloin se Itä-Saksan asioiden tuntija ja hoiti niitä siellä, ja hänen hyvin väkivaltainen menneisyytensä ja nuoruutensa ja hyvin epäkiitollinen lapsuutensa, ja sieltä nousee tällainen voimakas, patriottinen, isänmaallinen, isovenäläinen näköala. Hän ajattelee venäläisittäin asiaa niin kuin hänen edeltäjänsä kaikki ovat ajatelleet niin Neuvostoliiton kuin jopa tsaarin aikanakin. Venäläinen ajattelumalli käsittelee venäläiset kuuluviksi yhteen tällaiseen suureen kokonaisuuteen, äiti Venäjään eli Rodinaan, ja johon kuuluvat kaikki venäläiset valtiorajoista riippumatta. Eli nämä ukrainalaiset, jotka asuvat noilla Donetskin alueella muun muassa, niin vaikka he ovat Ukrainan kansalaisia, niin venäläiset katsovat heidän kuuluvan Venäjään. Siksi, että he ovat kansalaisuudeltaan, ajattelumalliltaan, etnisyydeltään venäläisiä. Ja tämä ajattelumalli on iskostunut venäläiseen ajatteluun ja kulttuuriin aivan lapsesta lähtien, jokaisen heistä. Ja kaikki, mikä vastustaa tätä isovenäläisyyttä, niin se katsotaan olevan länsimaista, se katsotaan olevan jotain fasismia, jotain sellaista, jota tulee aina vastustaa. Eli he ovat oikeassa, muu maailma on väärässä. Ja siksi tämä tällainen hyökkäysoperaatio, niin se on tavallaan vain vanhojen virheiden korjaamista heidän näköalaltaan. Tässä tällainen pieni varoituksen sana, jota ei nähtävästi kovin voimakkaasti olla noterattu täällä Suomessa. Nykyinen, siellähän on nyt neuvoteltu 2 eri otteeseen Venäjän ja Ukrainan neuvotteluryhmien välillä. Ja Venäjän neuvotteluryhmää johtaa, kun tuo dementia iskee, en muista, Mikhailov tai Medvedev, joku näistä tämän tyyppinen kaveri kuitenkin, joka on kuulunut Putinin lähipiiriin jo pitkän aikaa, niin hän mainitsi näin ihan sanasta sanaan: Ukraina on aina ollut osa Venäjää. Se on kuulunut siihen suuri ruhtinas ajoilta lähtien, ja niin on Suomikin. Hän yhdisti nämä 2 asiaa lausuen ne peräkkäin. Ei ihme, että meidän presidentti lähti nopeasti tai sai kutsun Washingtoniin. Siis heidän ajattelumallinsa on aivan toisenlainen. Emme me ole suomalaisia, me olemme Venäjän kansalaisia, jotka puhuu suomea ja asuu Suomi-nimisessä Venäjän kuuluvassa, aikanaan kuuluneessa suurruhtinakunnan osassa. Näinhän itselleen venäläiset niin kuin antavat tavallaan motiivin, oikeuden ja luvan tehdä tällaisia invaasioita. Noin 15 vuotta sitten, 2005 muistaakseni, tai 6, niin Duuma, eli Venäjän parlamentin alahuone, äänesti lain, joka oikeutti silloin muistaakseni Georgian tai Tsetseenian tai Afganistanin miehittämiseen tai sotaan sitä vastaan sillä perusteella, että Venäjällä on oikeus ja velvollisuus suojella omia kansalaisiaan missä tahansa valtiossa he asuvat. Tähän on
aivan siis sanoisinko vastoin kaikkia kansainvälisiä lakeja, ymmärrystä ja järkeä, mutta näin he ajattelevat ja tällä tavoin Putin perustelee sitä niin itselleen kuin niille, jotka haluavat häntä kuunnella. No, tämä oli vain tällainen anekdootti tähän väliin, että me ehkä hiukan, vaikka emme hyväksy näitä, niin aina on hyvä miettiä vastustajaa ja ymmärtää hänen ajatuksiaan ja käyttäytymismallejaan ja niitä, mitkä mihinkin tekoihin sitten johtaa. Tällä on kuitenkin mielenkiintoinen ulottuvuus Danielin profetioihin ja myöskin Hesekielin, myöskin niihin kaikkiin profetioihin, jotka katselevat tulevaa maailmankuvaa niiltä ajoilta, jotka ovat vielä meistä edessäpäin, johon liittyy ainakin Danielin hyvin voimakkaasti kuvailema Euroopan valtioliitto, lännen kuningas, Venäjä käsitellään samassa yhteydessä Pohjan kuninkaana. Ja mielenkiintoista, että tämä Pohjan kuningas on ollut jo, kun mainitaan, että hän tulee tuonne Välimeren alueelle, hän tulee sinne suuren laivastonsa kanssa. Jo 5 vuotta sitten, tuolloin kun arabikevät oli voimissaan ja Venäjä tuli pelastamaan Syyrian. Ja se tuli sinne saatuaan sitä ennen 2 laivastoasemaa Latakiassa ja Tartuksessa tavallaan lahjaksi. En tiedä, onko vuokrasopimus 50-vuotinen vai kuinka pitkä, mutta joka tapauksessa Venäjä on tullut sinne jäädäkseen. Tammikuussa he pitivät valtavan tällaisen laivastoharjoituksen, kutsuivat sitä tällaiseksi turvallisuustoimenpiteeksi ja toivat sinne 140 venäläistä sota-alusta. Silloin tuo Välimeren itäinen osa oli todellakin Pohjan kuninkaan sinne miehittämä laivasto. He ovat tulleet sinne jäädäkseen ja pysyvät varmasti siellä, sillä Syyria ei pysy pystyssä ilman Venäjän tukea. Ja tällaisia profetaalisia näköaloja on asettunut kohdilleen, enkä nyt lähde sanomaan teille, että ensi viikolla se täyttyy ja toteutuu, vaan nämä palikat asettuvat kohdilleen yksi toisensa jälkeen. Sikäli huolestuttavaa tämän nykyisen tilanteen osalta, että Italian ja entisen Jugoslavian tai noiden Balkanin maiden välissä on meri nimeltä Adrianmeri, kuten kaikki maantietoa tuntevat hyvin, ymmärtävät ja tietävät. Siellä on tällä hetkellä Yhdysvaltojen 6. laivaston lentotukialus Harry S. Truman ja sen noin 15 tukialusta, maihinnousualukset mukaan lukien, ja niillä vastassa on 2 venäläistä ohjusristeilijää. Tällä hetkellä Välimeren keski- ja itäosissa on enemmän ydinasetuhovoimaa yhteenlaskettuna 10-kertaisesti se määrä, mitä kaikkiaan käytettiin ensimmäisessä ja toisessa maailmansodassa. Joku voi vahingossa painaa nappia väärään aikaan ja joku ohjus lähtee lentämään väärään paikkaan. Kaikki toki mahdollista, mutta kyllä siellä varovaisiakin osataan olla, koska kaikki tietävät on herkän tilanteen. Jostain syystä meidän lehdistömme näyttää vaikenevan tästä. Ehkä se ei liikuta meidän lehdistöä niinkään, miten nämä asiat tuolla Välimerellä kehittyvät, koska kuitenkin ne kaikki liittyvät tuohon Venäjä- ja Ukraina-konfliktiin, tavalla tai toisella. Ei Venäjä on suinkaan ole mitenkään ylivoimainen siinä ajatusmallissaan, että jos heitä vastaan hyökätään tai tullaan puolustamaan Ukrainaa, niin he ottavat käyttöönsä ydinaseet, niin kuin Putin jo ehti mainita. Siellä on kyllä lännellä tulivoimaa, niin kaikissa NATO-maissa, Turkki mukaan lukien, kuin monessa muussakin, riittävästi muuttamaan Venäjän kivikauden tilan. Kaikki nämä kauhun tasapainon hyvin tietävät. Sen sijaan meiltä jäänyt meidän kotimaisesta lehdistöstä jostain syystä jätetään myös mainitsematta sellaisia mielenkiintoisia asioita. Taisin niitä tulla Vesalle mainita tuossa ennen näiden tilaisuuksien alkua, että kun
Putin ilmoitti, että Venäjä asettaa ydinjoukkonsa valmiustilaan, niin samaan aikaan Yhdysvalloista, Nebraskan osavaltiosta, jossa sijaitsee eräs Yhdysvaltojen strategisista ohjuslentojoukoista. Sieltä lähti liikkeelle 3 tällaista yliäänipommikoneetta, jotka ovat kaikki varustettu stealth, eli tutkahäivetekniikalla. Ja ne lentävät 24/7 koko aika. Tälläkin hetkellä Venäjän yläpuolella 20 kilometrin korkeudessa lentää pommikoneita 1 tai 2 kappaletta, jossa on riittävästi tuhovoimaa vastaamaan mihin tahansa Venäjän ydinaggressioon. Niitä kutsutaan hieman kohtalokkaalla nimellä Yhdysvalloissa tuomiopäivän koneet. Ne ovat tyyppimerkiltään näitä tällaisia suurempia kuin nämä Suomenkin tilaamat F-35. Ne ovat siis suuria yliäänipommikoneita, joissa on todellakin iso kasa materiaalia tuhoamaan puolet maapallosta. Tällaisia ei tietenkään haluta pelotella kansaa, mutta joskus minua ainakin kiinnostaa asiat siinä merkityksessä. Tiedän, missä mennään ja minkälaiset asetelmat on olemassa. Ei niitä asioita tapahdu Jumalan sallimatta. Täytyy aina muistaa, että vielä ei olla minkään 3. maailmansodan kynnyksellä, eikä vaikka näistä asioista ollaan puhuttu ja asetettu mukaan valmiustila ja niin edelleen. Näitä aseita, ydinaseita on ollut olemassa jo vuosikymmeniä sitten paljon suuremmissa, voimakkaammissa mittakaavoissa, ja sodan uhka on ollut paljon lähempänä monta kertaa kuin se on nyt. Toki niin sanottu tuomiopäivän kello, josta tuossa uudessa kirjassakin kirjoitan kyllä, niin se on myöskin tällainen sanotaan kauhun skenaario siinä merkityksessä, että Yhdysvalloissa on tällainen tiedemiesten ryhmä, johon kuuluu nobelisteja ja taloustieteilijöitä, sotatieteilijöitä, suuri joukko kaikkein arvostettuimpia, jotka analysoivat kaikkea maailman tilannetta hetki hetkeltä, tuntevat jokaisen valtion, joka täällä toimii hiukankin voimakkaammin, tuntevat niiden aseistuksen, sen valmiuden, missä mikin liikkuu. Ja kun tammikuun alussa tilanne oli se, että tuomiopäivän kello oli 100 sekuntia keskiyöhön, niin tällä hetkellä se on huomattavasti lähempänä. Mutta ei ne asiat todellakaan ole vielä tapahtumassa, vaikka valmius on olemassa. Tuo loi mielenkiintoisen näköalan, joka minuun kiinnitti välittömästi huomiota, joka on varmasti jo kaikille meille selvinnyt myös tavallisen median, normaalin median kautta, on se, että Euroopan unioni, vaikka on vastannut hyvin voimakkailla sanktioilla, taloudellisilla sanktioilla, tuomioilla, on määritelty ja hyväksytty kaikenlaisia päätöslauselmia ja ilmoitettu, että Venäjä on toiminut väärin ja vielä enemmän väärin, ja se kuuluisi nyt lähteä välittömästi sitten Siperiaan ja Putinin lopettaa nämä kaikki aggressiot. Se ei ole vaikuttanut yhtään mitään. Siis mitään konkreettista sellaista sotilaallista tapahtumaa, jolla oltaisiin pystytty unionin puolelta niin vastaamaan Venäjän huutoon, ei ole tapahtunut. Ja se johtuu siitä, että Euroopan unionilla ei ole yhtään mitään kapasiteettia toimia tällä tavoin. Vain Euroopan unionin sisällä olevilla 22 NATO-maalla, nyt enää 21, kun tuli tuo Brexit vuosi sitten, niin nyt enää 21 maata ja kaikkein voimakkain NATO-maa Iso-Britannia on ulkopuolella. Mutta toki 5. pykälän artiklan mukaan on valmis osallistumaan, jos tarvii. Siis Euroopan unionilla on voimakas sisällä oleva, sisään rakennettu voimatekijä NATO, mutta joka voi toimia ainoastaan omien sääntöjensä mukaan. Ja nyt on noussut jälleen esiin kysymys, josta kirjoitin teoksessa
profeetat puhuvat muistaakseni, että Eurooppa tarvitsee oman armeijan. Ja silloin ääntä eniten tämän oman armeijan puolesta oli pitänyt Saksan silloinen puolustusministeri Ursula von der Leyen, joka on tällä hetkellä komissaari, johtaa Euroopan unionia. Ja nyt on tavallaan tullut sellainen tilanne, että Euroopan unionin johto on ajettu huoneen nurkkaan määrittelemään oma sotilaallinen kapasiteettinsa ja tilansa. Jos tällainen hyökkäys tapahtuu johonkin unionin ei-NATO-maata kohtaan, miten unioni pystyy vastaamaan siihen? Ja tähän Putin on iskenyt sormensa. Hän on koputellut tätä NATOn ja Euroopan heikkoa kohtaa. Ja toinen, hän on koputellut myös Joe Bidenin päätä pikkusen, että mitäs nyt aiot tehdä. Ei hän tee yhtään mitään. Hän on tuominnut, asettanut taloudellisia sanktioita, ilmoittanut, että tullaan vastaamaan, jos tullaan vastaamaan. Ja nyt etsitään siis asetelmaa, jossa ei olekaan vastatoimijaa tälle Putinille, tai siis Venäjälle yleensä sanotaan laajemmin herra Gogille. Ei ole olemassa eurooppalaista vastapeluria. Ja nyt ne asetelmat ajautuvat siihen, että nyt Eurooppaan lähdetään muodostamaan omaa armeijaa. Se on ollut puheissa jo kauan, sillä on pienet nopean toiminnan joukot, on poliisivoimat ja tällaiset, mutta niistä ei ole armeijaksi. Nyt tarvitaan siis Eurooppaan sellainen voimakas yhtenäinen armeija, ei 28 maan omat armeijat, vaan sellainen, joka pystyy toimimaan yhdessä yhden komentokeskuksen alla. Eli tullaan tällaiseen liittovaltioajatukseen, johon ollaan jo muutenkin ajauduttu. Mä olen tässäkin salissa ainakin 5 vuotta sitten puhunut liittovaltiosta, tulevasta liittovaltiosta. Olen puhunut siitä sellaisista lähtökohdista, että Eurooppa ajautuu tilanteeseen, jossa kaikki sen jäsenvaltiot ovat niin paljon velkaa unionille, että niiden on yksinkertaisesti pakko kasata kaikki valtion velkakirjansa yhteen suureen pottiin ja muodostaa niistä omat velkakirjat, Euroopan velkakirjat eli eurobondit, joka tarkoittaa sitä, että sen jälkeen me ei sitten enää saataisikaan sanoa, että mitä me tehdään omilla rahoillamme. Tämä on väistämätön suuntaus. Yksikään Euroopan maa ei pysty maksamaan tällä hetkellä velkojaan pois, mitä ne on Euroopan keskuspankille. Ja tästä on jo puhuttu Euroopan liittovaltiona. Nyt on vain kysymys siitä, että milloin se muodostuu. Ja siihen liittyy myöskin automaattisesti Euroopan omat sotavoimat. Niin kuin Yhdysvalloissa on. Vaikka siellä on 52 omaa itsenäistä valtiota, siellä on kuitenkin liittovaltio, joka on kaiken yläpuolella. Samanlaista haetaan myöskin nyt Eurooppaan. Samanlaista mallia ollaan muodostumassa. Ja tähän löytyy jo paljon kannatusta. Ja nyt erikoisesti Venäjän osoittaman Euroopan unionin heikkouden vastapainoksi on tällainen muodostettava. En mä sano, koska se tulee, mutta mä tiedän, että tällainen on Raamatun profetioiden tällainen kokonaisvaltainen ajattelumalli suuntaa juuri tähän. Siihen saattaa mennä aikaa vielä vuosia, ehkä vuosikymmenkin. Jossain vaiheessa se kuitenkin tulee. Putinilla on pullat uunissa, jossa nyt kestää niin kauan, vuoteen 1936 saakka hän voi olla presidenttinä. Hänellä on kaikki nämä asiat petattu valmiiksi. En tiedä, onko hän herra Gog tai joku hänen jälkeläisistään, mutta tämä tsaarimainen ajattelu, jota hän nyt on osoittanut ja ilmaissut, nyt jo vihdoinkin, niin kuin Niinistö sanoi, että nyt on naamiot riisuttu. Nyt nähdään, mitä kukin todella on. Nämä johtaa sellaiseen ajattelumalliin, että unionin on vahvistuttava, keskityttävä. Sille täytyy saada keskinäinen johto ja johtaja. Me näemme sellaisen ajatusmallin kuin antikristillinen Eurooppa ja antikristus olevan niin kuin tavallaan tilauksessa myös Eurooppaan. Ainakin jos uskomme Raamatun profetioihin. Niitä ei tarvitse ottaa vakavasti.
Ei niitä oteta maailmassa vakavasti, mutta nämä suuntaukset vaan menevät vääjäämättömästi sitä suuntaa kohden. Nyt ei ole vielä kysymys Gogin sodasta, niin kuin tällä hetkellä monet jopa Israelissa ajatellaan, että nyt herra Gog, joka kyllä tunnistetaan Venäjäksi, Roosin, Mesekin ja Tuubalin ruhtinas, sitä se ei ole vielä, mutta herra Gog on herännyt talviuniltaan ja Venäjän karhu on nyt sitten osoittanut sen oman karvansa, minkälainen se todellisuudessa on ja mitä se haluaa ja mitä se tavoittelee. Nyt luodaan asetelmia tällekin näköalalle. Venäjällä on tuossa Gogin sotajoukkojen koalitiossa liittolaisia, mahtavia, voimakkaita liittolaisia. Mutta ne eivät ole vielä kaikki siinä tilassa, jota Hesekiel edellyttää luvuissa 38 ja 39, kun hän kuvailee tuota suurta sotajoukkoa, armaadaa, joka hyökkää Israeliin, ei Ukrainaan. Siis Gogin sotajoukkojen tavoite on juutalaisvaltion miehittäminen, tuhoaminen, alistaminen, millä nimikkeellä se sitten haluaa sitä valloitusta kutsuakin. Siksi Gogin sodasta ja Ukrainan sodasta ei voida puhua samalla nimikkeellä, paitsi että yksi osapuoli kuuluu tähän ja on oikeastaan valtaryhmittymän johtaja. Miten Israelissa sitten näitä asioita nähdään? Rabbit uskonnolliselta näköalalta, heiltä puuttuu tiettyjä tällaisia näköaloja, joita he eivät ole koskaan tunnustanut, eivätkä ottaneet niitä vakavasti. Heiltä puuttuu messiaaninen aatevire, sen tunnustaminen. Heiltä puuttuu sellaisia profetioita, joita on ilmestyskirjassa, jotka puolestaan puhuvat näistä lopun aikojen tapahtumista vanhatestamentillisin sanoin. Mutta heillä on tuo hengellinen peite silmillään vielä, siksi he näkevät lähes kaiken sodan, missä Venäjän osapuoli olevan jo mahdollinen Gogin sota. Ja se on se, mitä he odottavatkin seuraavaksi. Israelilla on kuitenkin lähitulevaisuudessa hyvin voimakas ongelma ratkaistavina, ja siihen liittyy myös herra Venäjä. Toki välillisesti. Kysymys on siitä, miten tuo ydinsopimus, eli tuo JCPOA-sopimus, jota nyt sorvataan Wienissä, miten se tulee kehittymään, minkälaisessa mallissa se tullaan allekirjoittamaan, sillä se on aivan lähiaikojen kysymys. Israelissa ollaan erittäin huolestuneita. He ovat toki saaneet selville ja tietävät tuon sopimusluonnosten sisällön, joka siellä on luonnosteltavana, ja siitä puuttuvat kaikki vaatimukset Iraniin osoitettuna, että heidän tulee luopua Israeliin suuntautuvista tuhoamisajatuksistaan. Iran ei ole koskaan hyväksynyt mitään kokouksen esityslistaa, jossa tämä Israel-kysymys olisi mukana. Heille tämä kysymys juutalaisvaltion tuhoamisesta on uskonnollinen itsestäänselvyys. Siitä ei voi luopua, ei minkään muun sopimuksen ohella. Ja nyt Israelissa pelätään, että tuo sopimus tulee olemaan vielä vesitetympi versio kuin se, mikä 2015 tehtiin. Tai toisena vaihtoehtona, Iranin ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Tuo sopimus 2015 tehtynä päättyy 2,5 vuoden kuluttua. He voivat neuvotella, vitkutella, sanotaanko vatuloida. Se on semmoinen uusi termi, joka on tullut täältä Pohjois-Pohjanmaalta Sipilän myötä. He voivat vetkutella ja tehdä kaikkea sitä, millä he saavat aikaa kulumaan. 2014 heinäkuussa he voivat sanoa, he tehdään ihan mitä haluaa tuon oman ydinohjelmansa suhteen. Kukaan ei voi tehdä yhtään mitään sen estämiseksi, paitsi Israel. Tekevät tämän sopimuksen, huonon sopimuksen tai minkälaisen sopimuksen tahansa, ydinohjelmaa ei se tule pysäyttämään. Iran on siinä jo aivan liian pitkällä. He pystyvät valmistamaan urania riittävästi ja heidän tavoitteensa on useita ydinpommeja vuodessa ja juutalaisvaltion hävittäminen. No tähän Israelilla on ainoastaan yksi keino,
ja se on se, että keskeyttää tuo ohjelma. He eivät voi sitä tuhota. Se on liian monimutkainen, yli 40, lähes 50 eri kohdetta pitäisi tuhota aivan täysin, joka on sula mahdottomuus. Siihen vaaditaan jo ydinaseita. Joka tapauksessa heidän tavoitteensa on jarruttaa, keskeyttää, sabotoida, että ohjelma keskeytyisi ja ydinmateriaalin saattaminen aseluokkaan ei onnistuisi tai hidastuisi. Ja siinä tausta-ajatuksena se, että Iraniin vaihtuisi jossain vaiheessa johto, joka ei tavoittele juutalaisvaltion tuhoamista. Sekin ajattelumalli on aika hutaralla pohjalla sen jälkeen, kun viime kesänä elokuussa Iraniin valittiin uusi presidentti Ebrahim Raisi, joka tunnetaan lempinimellä Teheranin teurastaja. Hän on siis monin verroin pahempi vaihtoehto kuin ne aikaisemmat presidentit, jotka eivät koskaan olleet niin voimakkaasti brutalisoituneet kuin tämä nykyinen. Ja häntä povataan sitten tämän Ali Khamenein nykyisen pääjohtajan imaamin seuraajaksi. Israelin ongelmat tulevat lähiaikoina keskittymään kaikkein voimakkaimmin tuohon sopimuksen ja sen keskeyttämiseen. Edellinen presidentti Trump ilmoitti hyvin suoraan, jos minä olisin ollut presidentti, niin Putin ei olisi koskaan hyökännyt tuonne Ukrainaan. Ja jos hän olisi presidentti, Iran ei saisi koskaan ydinpommia. No, hän ei ole sitä. Asiat ovat menneet siihen suuntaan, kun ovat menneet, joten Joe Biden sanotaan anti-Trumpina, eli Trumpin voimakkaana vastustajana, ilmoitti, että yksikään yhdysvaltalainen sotilas ei tule koskaan kuolemaan juutalaisvaltion puolesta, eikä tule kuolemaan Ukrainankaan puolesta. Toisin sanoen Israel jää yksin. He tulevat kyllä auttamaan, antamaan apua, tiedusteluapua, materiaaliapua, mitä kulloinkin sitten tarvitaan, mutta eivät suoraan teknistä, fyysistä osallistumista sotaan. Niinpä Israelissa tarvitaan nyt viisas ja vahva johtaja, ei kolmea toisiaan vastaan melkein taistelevaa kaveria, jotka eivät kaikki haluavat samalle jakkaralle ja kullakaan kellään ei oikein kunnon edellytyksiä siihen. Israel on todella sisäpoliittisesti hankalassa tilanteessa, ottaen huomioon sen haasteet. Se on ulkopoliittisesti vaikeassa tilanteessa, niin kuin edellisessä osiossa totesin. Sillä on tämä näkymätön vihollislauma ympärillään ja nyt siihen liitetään myöskin tämä fyysinen vihollislauma. Toki näköalat ovat tällä fyysisellä puolella hieman kaventuneet, ne ovat helpottuneet tietyiltä osin, tosin vain siltä osin, mitä Raamattu on ilmoittanut aikaisemminkin jo. Eli nyt kun 1,5 vuotta sitten saatiin aikaan tämä niin sanottu Abrahamin sopimusruljanssi, johon on liittynyt nyt 4 arabivaltiota ja niistä 2 on Persialahden valtioita, Emiraatit ja Bahrain, niin tähän koalitioon on tunkeutumassa nyt myös Saudi-Arabia omaan, mahdollisesti Kuwait ja Katar, jolloin se muodostaisi tämän nykyisen jo noin 25 vuotta vanhan organisaation, jonka nimi on Persianlahden yhteistyöneuvosto, johon kuuluvat kaikki sunnalaista islamia tunnustavat arabivaltiot. Nämä sunnalaista islamia tunnustavat arabivaltiot on muodostettu yhteen liittoumaksi Iranin muodostamaa uhkaa vastaan. Iranhan on shia-islamilainen valtio, jonka tavoite on tietysti juutalaisvaltion tuhoaminen, mutta ei suinkaan päätavoite. Sen päätavoite on shia-islamilaista, eli julistaa shia-islamilaista evankeliumia. Se on väärä sana se evankeliumi, mutta ymmärrätte mitä mä tarkoitan. Julistaa sitä näille sunnalaisille arabivaltioille, jotka ovat uskontonäkemykseltään shialaisittain katsottuna harhaoppisia. Siis näin nämä asiat ajatellaan islamilaisessa maailmassa, toki myös päinvastoin.
Mutta tämä on heidän ensisijainen motiivi saada Shia-islam levitettyä noihin arabivaltioihin. Sitä varten he tarvitsevat näitä tukijalkoja ympäri Lähi-itää. Siellä Syyria on jo sitä. Irak yli 60% enemmistöltään on jo sunnalaista. Syyria on heidän talutusnuorassaan. Jemen siellä saappaan kärjessä myöskin erittäin voimakkaasti Iranin tukema. Ja näillä kaikilla on tavoite juutalaisvaltion tuhoaminen ja näiden muiden arabivaltioiden islamilaistaminen, sialaistaminen. Ei suinkaan kaikki sodat, mitä Lähi-idässä tapahtuu, eivät ole Israel-Palestina-akselilla tai Israel-Islam-akselilla, vaan islamin sisällä tapellaan vielä enemmän ja on taisteltu toki vuosisatoja. Profeetallisilta näköaloilta tämä luo tavattoman mielenkiintoisen kuvan siksi, että Venäjä eli herra Gog on hyvin voimakkaassa liitossa Iranin kanssa, joka ei ole tuominnut Venäjän iskuja tai sotatoimia Ukrainaan. Heillä on erittäin voimakkaat taloudelliset ja sotilaalliset yhteistyökuviot, samoin kuin Kiinalla ja Iranilla. Venäjä ja Iran ovat erittäin voimakkaasti yhteistyössä ja se tuo sen näköalan, että Iran tukee Venäjän toimia. No sitten tullaan erääseen mielenkiintoiseen näköalaan, joka on noussut viimeisen 2 kuukauden aikana esille. Turkki, jonka kaikki varmasti olen tältäkin paikalta julistanut ja monessa muussakin tilaisuudessa, joka on äärimmäisen voimakas Israel-vastustaja. Se on ollut sitä jo ennen Erdogania, toki ei niin voimakkaasti, mutta tuolla 2010, kun tapahtui tämä laivaselkkaus, jossa tuo Maavi Marmara-alus miehitettiin turkkilaisilla joukoilla ja sitten koetettiin saada murtamaan Gazan saarto ja siinä tapahtui sitten ihmishenkien menetyksiä. Sen jälkeen Erdogan on pitänyt juutalaisvaltiota kutakuinkin paariavaltiona ja tuominnut sen kaikissa mahdollisissa asioissa ja olosuhteissa, kaikista mitä se tekee ja mitä se ei ole tehnyt. Nyt yhtäkkiä sitten on asetelmat muuttuneet. Joe Biden astui kuvioon mukaan. Turkki on NATO-maa, on hyvä muistaa aina tämä. Se on eräs kaikkein suurimmista NATO-maista. Siellä on ydinaseita Naton sellaisia Incirlikissä ja se on tavallaan tuolla Euroopan tai Venäjän katsottuna siellä vatsan pohjukassa ja sieltä se on tosiaankin hyvin vaarallinen toimija, jos ja kun tarvitaan. Nyt Joe Biden meni ja teki jotakin sellaista, jota en olisi milloinkaan ajatellut ja uskonut, että hän tekee. Jo 2015 allekirjoitettiin Israel, Kypros, Kreikka, Italia välillä niin sanottu East Med kaasutoimitussopimus. Tarkoittaa siitä, että Israelin Leviatanin kaasukentältä vedetään putki ensin Kyprokseen, sitten sieltä Kreikan kautta Italiaan ja Israelista tulee näin kaasun toimittaja Eurooppaan. Tässä on mukana Israelin suurin Noble Energy kaasuyhtiö, jossa Yhdysvallat on toinen osapuoli omistaja. Ja nyt Biden kielsi, että tätä putken kehittämistä ei enää jatketa. Sen itse asiassa pitäisi olla valmis jo 3 vuoden kuluttua. Hän on pistänyt sen yhdysvaltalaisen osuuden jäihin. Samaan aikaan herra Erdogan, presidentti sellainen, on yhtäkkiä ilmoittanut, että Israel on todella kiva kaveri, se on ihan mukavia ihmisiä. Ja hän kutsui presidentti Herzogin sinne tässä kuussa valtiovierailulle. Ja keskustelun aiheita ovat muun muassa energia. Kun Gog aikanaan hyökkää Israeliin, sillä on tavoitteita. Kun te luette Hesekiel 38 jakeet
12.13 te huomaatte, että se hyökkää suojattomaan maahan, rikkaaseen maahan, se lähtee etsimään saalista, ryöstämään ryöstettävää. Sillä on siis taloudellinen motiivi. Ja Israelissa toki voi olla paljon luonnonrikkauksia, mutta sen ylivoimaiset luonnonrikkaudet ovat kyllä tällä hetkellä energiassa eli luonnonkaasussa. Ne ovat suorastaan jättimäiset. Kaikkea ei edes vielä tiedetä eikä olla vielä löydetty, mutta energia tulee olemaan se kaikkein voimakkain tekijä Gogin hyökkäykselle. Nyt Pietarista Saksaan vedetty kaasuputki, tämä Nord Stream 2, se on pistetty jäihin Saksan puolelta. Venäjä tuottaa Valko-Venäjän ja Ukrainan kautta Eurooppaan kaasua. Se putki on auki ja sen rahoitus on kunnossa, sitä ei ole jäädytetty. Jos Venäjä sulkee sieltä hanan sieltä toisesta päästä, niin Eurooppa on ilman energiaa. Ja tämä avaa puolestaan jo eurooppalaisten tutkijoiden silmät ymmärtämään, että Israel voikin olla se seuraava kaasuntuottaja ja suurin Euroopan kaasuntuottaja tulevaisuudessa. Se on vakaa maa, se on aseistettu maa, se pystyy pitämään huolta näistä asioista. Se on Etelä-Euroopassa, sinne ei Venäjä ja vaikutusvallat ole vielä ilmaantuneet. Ja nyt Yhdysvallat halusi yhtäkkiä katkaista tämän mahdollisuuden. Ja nyt Erdogan tulee esittämään Israelin presidentille ensin, että vedetäänkin tuo putki tuolta Israelin kaasukentiltä Välimeren itäistä rantaa pitkin, Syyrian aluevesiä pitkin ja tuodaan se Turkkiin ja yhdistetään Kaspianmereltä tulevaan kaasuputkeen ja siitä eteenpäin Eurooppaan. Toisaalta nyt Turkki haluaa itselleen sen osan, että se pystyy säätelemään tulevaisuudessa Israelin energiaa, aivan niin kuin Hesekiel ilmoitti 2500 vuotta sitten. Sillä tällä hetkellä Turkki on tuominnut Venäjän toimet, mutta ei niin voimakkaasti kuin olisi pitänyt. Mutta aikanaan, jos tämä toteutuu, jos Yhdysvallat asettuu poikkiteloin, Israelin on itse asiassa tehtävä se niin, että tuo putki vedetäänkin Turkkiin, ja jolloin Turkki tulee säätelemään tuota energian syöttöä Eurooppaan ja tietysti saa siitä osansa voitostakin. Mutta Turkki on myöskin osallisena tuossa tulevassa Gogin invaasiossa. Turkkiin kuuluvat silloisen Vähä-Aasian kaupunkivaltiot Tubal, Mesek, Gomer ja Togarma. Eli Turkkia ei voi mitenkään ohittaa Gogin sodan ja tulevaisuuden näkymistä. Turkki, Venäjä ja Iran tekivät vuonna 2017 tällaisen esivaltioliiton, jossa ne lupasivat aina auttaa toinen toistaan. Kaupallisesti, poliittisesti ja sotilaallisesti. No, tämä tällainen sopimus on yhtä vankka kuin se heikoin lenkki, joka tällä hetkellä on Turkki, mutta aikanaan se tulee palaamaan tähän samaan kuvioon takaisin. Milloin tämä kaikki tapahtuu? Siihen on vielä aikaa. No, päivänselvä asia. Vielä Israel ei asu edes sellaisessa olosuhteessa ja olotilassa, jota Hesekiel edellyttää. Hesekielin profetian mukaan Gogin sotajoukkokoalitio, johon kuuluu vielä Sudan ja Libya mukaan, Iranin, Venäjän ja Turkin lisäksi. Kumpikaan näistä kahdesta, Sudan ja Libya, eivät ole vielä sellaisessa tilassa, että ne voisivat olla osallisia jossain laajemmassa koalitiossa. Sudan on jo etsimässä valtioliittoa Israelin kanssa, eli se täytyy ensin muodostua tai jättää muodostumatta. Joka tapauksessa se ei voi olla silloin toteutunut, kun Gog hyökkää. Libya on mielenkiintoinen kohde. Siellä piti olla presidentinvaalit viime joulukuussa. Se on jakautunut kahtia.
Siellä on kaksi suuntausta. Toinen puoli on suoraan yhteydessä ja kannattaa kaikin tavoin Venäjää ja Turkkia. Toinen puoli Israelia ja Yhdysvaltoja. Vielä tällaiset suuret voimakkaat linjat ja linjaukset ovat toteutumatta. Jos kumpi tahansa sitten voittaa, jos entisen diktaattorin Muammar Gaddafin poika Saif al-Islam Gaddafi voittaa nuo vaalit, hänestä tulee presidentti, hän liittoutuu Turkin ja Venäjän kanssa. Eli hän on jo silloin kytkemässä akselia Googin joukkoihin. Mutta jos Haftar, eli tuo kapinan kenraali ja hänen poikansa voittaa vaalit ja hänestä tulee presidentti, hän tunnustaa Israelin, tekee diplomaattisuhteet Israelin kanssa ja saa Yhdysvalloilta taloudellista ja sotilaallista tukea. Libya on nyt tällä hetkellä sellaisessa käymistilassa, että kukaan ei tiedä, miten ne asiat tulee siellä kehittymään. Eli Gogin sodan asetelmat ovat toki muodostumassa, mutta vielä on suuria kysymysmerkkejä monen valtion kohdalla. Miten ne tulevat tästä eteenpäin jatkumaan? Edelleenkin, kuten alussa mainitsin, Eurooppa liittovaltion ominaisuudessa ei ole vielä sellainen tekijä, että se pystyisi aikanaan takaamaan juutalaisvaltiolle sellaisen rauhan, jota he tarvitsevat, jotta he voivat ajaa alas tuon armeijansa ja jotta heidät voidaan yllättää ja jotta he voivat asua rauhassa ja turvallisena ja luottavaisena omassa maassaan, kuten Hesekiel mainitsee tuossa profetiakirjassaan. Mutta suuntaus on siihen ja sitä kohden. Me saamme katsella täällä tällaisia näkymiä, joita profeetat ovat kirjoittaneet Pyhän Hengen vaikutuksesta jo tuhansia vuosia sitten. Nuo Persialahden sunnalaiset valtiot, jotka mainitsin siis Kuvait, Katar, Bahrain, Emiraatit, Saudit ja Oman, ne muodostavat tämän koosteen tai kokonaisuuden, josta Hesekiel käyttää nimitystä Saaba, Dedan, Tarsiin kauppiaat ja heidän nuoret jalopeuransa. Kirjoitin näistä pitkän esseen tai monessakin kirjassa, ja todellakin nämä Saaba ja Dedan ovat Persianlahden nykyisiä arabivaltioita. Ja vielä siihen kuuluu Jemenkin, joka on tällä hetkellä puoliksi sunnalainen ja puoliksi siialainen ja tappelee olemassaolostaan. Näin asiat eivät ole vielä muutamia vuosikymmeniä sitten, mutta kun Jumalan aikataulut lähtivät liikkeelle, josta ensimmäinen tällainen merkittävin oli Israelin valtion uudelleen syntyminen valtiona. Eli 15. toukokuuta 1948 ja siitä eteenpäin tapahtumat ovat lähteneet rullaamaan eteenpäin vääjäämättä kohti profetioiden täyttymistä. Kaiken kaikkiaan tällaiset realiteetit huomioiden, niin mikään nopea kehityssuunta ei anna oikeutta arvioida, että ensi vuonna olisi viimeistään sitten nämä kaikki profetiat toteutuneet ja olisi Googin sodat ja kaikki muut kuviot olisi jo valmiina. Ei millään, en ainakaan itse saa edes yrittämälläkään mahdutettua millään kovin nopealla aikavälillä näitä tapahtumia. Mutta ei se oikeastaan mulle kuulukaan, sillä Jumalalla ja minulla on usein hiukan erilaiset aikataulunäkymät. Me voidaan ihmiset täällä maan päällä, me yleensä pyrimme kiirehtimään Jumalan profetioiden toteutumista. Hänellä on kuitenkin nämä näköalat hieman toisenlaiset. Hänen näköalansa on ensinnäkin kaikkein tärkein se, että mahdollisimman moni ihminen saisi kuulla evankeliumin ennen kuin nämä tapahtumat realisoituvat. Se on hänestä kaikkein tärkein asia. Ja siksi hän on antanut tällaisten tapahtumien, jotka on profetoitu tuhansia vuosia sitten, hän on antanut niiden näkyä toteutuvina, mahdollisina tapahtumina, jotka kuitenkin johtavat selkeästi näiden toteutumiseen. Lukekaa aikainmerkkejä. Katsokaa, miten profetiat ovat toteutumassa. Katsokaa, miten niistä on puhuttu 2500, 600, 700 vuotta sitten. Ja te tämä sukupolvi näette, miten nämä asiat lähtivät kehittymään. Sen pitäisi olla meille kristikunnalle sellainen
Halo, herätyshuuto. Meillä on aikaa vielä siis evankelioida. Meillä on aikaa vielä julistaa maailman kaikkeuden parasta sanomaa ihmisille. Ja me voimme konkreettisesti osoittaa heille, katso, profetiat toteutuvat näin tämän ja tämän. Vastaan sanomattomalla määrätietoisella voimalla ne toteutuvat. Eikö tämä anna sinulle jo aikaa ymmärtää ja sanoisinko aihetta ymmärtää, että nämä muutkin profetiat toteutuvat, joita enää hieman toista sataa toteutumatta. Kaikkiaan 750. Ei Jumala viivytä näiden asioiden tapahtumien realisoitumista ja toteutumista. Hän haluaa antaa ihmiskunnalle aikaa. Menkää kaikkeen maailmaan, tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Se on hänen päällimmäinen ja perimmäinen tavoitteensa, jotta mahdollisimman moni kohtaisi pelastavan evankeliumin Jeesuksen Kristuksen henkilökohtaisena vapahtajana. Ennen kuin tulee seurakunnan ylösotto ja alkaa tuo viimeinen Danielin 70. vuosiviikko, jolloin vieläkin toki pelastus on mahdollista, mutta vasta sieltä suuren ahdistuksen kautta. Siksi näiden tapahtumien, vaikka ne näyttää meiltä nyt hirvittävältä, siellä tapellaan ja Iran uhkaa Israelia, tulee ylisota ja tuomiopäivän kello raksuttaa ja tuomiopäivän lentokone lentelee tuolla ympärinsä. Ne ovat vain sellaisia näkyviä merkkejä siitä, että aikain tapahtumat kiihtyvät kiihtymistään kohti huipentumistaan. Mutta silti meillä on vielä aikaa pitää esillä evankeliumia. Ja se on se meidän seurakuntina ja yksittäisinä kristittynä, se on se kaikkein tärkein tehtävä. Se on Peräseinäjoen helluntai-seurakunnan ykkösprioriteetti, kun te pidätte seuraavan vanhemmiston kokouksen. Me haluamme evankelioida, me haluamme julistaa hyvää sanomaa Kristuksesta. Niin kauan kuin se on mahdollista. Ja se on vielä mahdollista. Jokainen meistä on valtuutettu Kristuksen pappi. Ei ainoastaan me, jotka olemme siihen saaneet jonkinnäköisen koulutuksen. Meillä jokaisella on se Jumalan hengen valtuutus sisimmässämme. Mennä kaikkeen maailmaan. Mennä lähiympäristöömme, työpaikoille, julistamaan evankeliumia, kertomaan Jeesuksesta. Emme me voi ketään pakottaa uskoon. Me voimme ainoastaan ojentaa heille sen pelastavan sanoman suunnan. Ja silloin Jumalan pyhä henki on tämä voimatekijä, joka avaa ihmisen sitten näkemään oman syntisyytensä ja pelastuksen tarpeen. Ilman Jeesusta hän joutuu kadotukseen. Kolmatta tietä ei ole. Tämä koskee myös juutalaista. Se koskee yhtä lailla heitä, jotka tällä hetkellä ovat tuolla Israelissa, se pieni joukko messiaanisia siellä on hieman alle 20 000, maksimissaan 30 000. Kansaa on yli 7 miljoonaa, juutalaisia 17 miljoonaa. Pieni marginaalinen joukko vasta on ottanut tähän mennessä Jeesuksen. Meillä on kaikilla mahdollisuus julistaa evankeliumia. Vaikuttaa evankeliumin julistamisen mahdollisuuteen käänteisesti. Sekä rukoilemalla että kannattamalla omilla varoillamme messiaanista juutalaistyötä. Samalla tavoin kuin evankeliumia kaikilla luoduille. Tämä on minun sanomani Jumalan hengen vaikutuksesta teille tänä iltana. On myös oikea tapa siunata Israelia. Eräs sellainen on meille tallennettu Raamattuun, tuo Aaronin siunaus. Ja pyydän ystävät, että nousette kanssani nyt ylös ja yhdytte tuohon Aaronin siunaukseen. Ja teille, jotka ette ehkä ole sitä kuulleet, niin sana Herra kirkastakoon kasvonsa. Sen hebreankielinen ajatus on, että Messiaan kasvot kirkastuisivat Israelille. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle
ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Kiitoksia ystävät, kun jaksoitte kuunnella. Jumalan runsas siunaus saakoon olla kanssanne.